Tulevana kesänä on jalkapallosta pitäville penkkiurheilijoille tulossa loistavaa aikaa. Siellä on muun muassa Copa America, EM-kisat ja olympialaisissakin pelataan futista. Tässä ohjelmassa keskitytään jalkapallon EM-kisoihin. Tämä on Täsmäkärkkäri. Tervetuloa! Mukana ohjelmassamme on myös entinen Veikkausliiga ja poikamaajoukkue pelaaja Kalle Sotka. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Sä viime kaudella palloilit vielä IFK:n kanssa Veikkausliigassa, nyt pelaat silloin tällöin kolmosta. Mikä siinä on homman nimi? No vähän jo viime vuonna alkoi paikat vihdoinkin, tai vihdoin, mutta alkoi vähän prakailemaan. Kolme kertaa käytiin tuota Varpaan kanssa, että se meni Liigakapin matsissa talvella ja se oli vähän koko isovarvas meni. Jokainen luu meni poikki sieltä, niin sitä pari kertaa käytiin sit sirpaleet laittaa oikeaan kondikseen. Ja ei ihan oikein kestänyt sitten, kun ei ole mikään siroin poika ikin kentällä ollut muutenkaan. Niin ei ehkä kestänyt sitä 80 kiloa, niin oli vähän vaikea kausi. Tulehtui pari kertaa ja piti käydä vielä kerran laittaa, niin vähän itsensä etsimistä oli sitten syksyllä. Niin nyt tuli sitten tämmöinen, kun tuli uusia haasteita elämään, niin tuli tämmöinen ratkaisu sitten. Että kaataa, että kyllähän tässä kerkee vielä, jos ensi vuodeksi haluaa, niin alkaa vaan kovasti reenaamaan, niin voi löytää itsellensä uuden osoitteen jostain. Kyllä, kyllä. Sulla on tosiaan vahva IFK-tausta. Tällä kaudella Veikkausliigassa tosi tasainen kausi ollut. HIFK:llä vähän vaikeuksia tällä hetkellä, toiseksi viimeisenä ja pikku tappioputki päällä. Ootko huolestunut HIFK:n tilanteesta tällä hetkellä? En ole. Siellä kuitenkin aika paljon samoja jätkiä kuin viime vuonna vielä, niin on päässyt aika hyvin juttelemaan pojille, että mikä siellä on homman nimi. Se on vaan, että ollut tasaisia pelejä. Monethan on ollut tappioista ollut yhden maalin tappioita ja tasapelit on ollut vähän viime loppujen tasoituksia tullut siellä. Et en ole huolissaan, että kyllä se pieni kriisi, jos sitä voi kriisiksi kutsua, niin kyllä se sitten laukee. Aletaan vaan tekemään noita maaleja, niin kyllä ne tasurit muuttuu voitoiksi. Ja sitten saa noita vähän virheitähän siellä on tullut aika paljon puolustussuuntaan. Et nekö karsitaan pois tässä kesäauringossa, niin kyllä alkaa tulokset puhua. Ja parilla voitollahan sieltä nousee monta sijaa, niin ei ole mitään hätää vielä. Elokuussa on sama tilanne, niin sitten alkaa vähän pelattaa. Joo, pitkä kausi, kolmosessa vasta pelattu, oot kyllä ihan oikeassa. No hei, sitten päivän aiheeseen, jalkapallo EM-kisat. Pelkästään viime kisossa on aika paljon ikimuistoisia hetkiä. Itsellä ainakin toi Balotellin dominointi Saksaa vastaan ja Espanja-Portugalin rankkarikisa aika hyvin mieleen. Mitkä on sulla sellaisia kaikki aikojen ikimuistoisimpia EM-kisamuistoja? No kyllä varmaan menee kanssa vähän tuohon viime kisoihin. Oli se Balotellihan, Italia oli muutenkin viime kesässä hyvä, kun pikkupäästä asti ollut Italian fani, niin se oli semmoinen lähellä täysosuma vuotta. Et siinä oli muutama, Tsemppärissä voitti silloin oikea joukko ja muuta, niin se oli se lähellä semmoista täysosuma vuotta itsellä, mutta ei se sit ihan mennyt maaliin asti. Että. Mutta kuitenkin ne kisat oli makeasti. Toi ilmastohan oli vähän jännä viime kisoissa, ja sitten pelattiin siellä Ukraina-Puola-akseli, niin siellä oli vähän sitä pientä kähinää koko ajan paikan päälle, että oli aika hauska. Mulla oli muutama hyvä ystävä paikan päällä, niin okay. kehu tunnelmaa, että oli erilaiset EM-kisat, kun he on kiertänyt EM-kisoja ja MM-kisoja, niin oli kuulemma vähän tarkempaa ja vähän pilkkua viilattiin paikassa kuin varmasti, paikassa. Että. Varmasti. Siinä Kalle mainitsi oman suosikkikisamuistonsa, mutta mikä Ropsi luotsi Juha Malisen suosikkikisamuisto? Me käytiin Rovaniemellä ottamassa selvää. Me ollaan nyt saavuttu Lapin pääkaupunkiin, aurinkoiseen Rovaniemelle. Tämä on siitä harvinainen kaupunki Suomessa, että futis on täällä selkeä ykköslaji. Tällä kauniilla stadilla pelaa Rovaniemen palloseura, viime kauden Veikkausliigan hopeamitalisti joukkue. Heidän valmentajana on aikamoinen futisvelho. Mitähän sanottavaa hänellä on EM-kisoista? Juha Malinen, mikä on paras EM-kisa muistosi? Mun mielestä niin kuin 4 vuoden välein tulee loistavia muistoja, mutta mennään aika kauas Ruotsin kisoihin. Ja muistan niin kuin sen koko projektin, että sinne yhtäkkiä tuleekin Tanska-kisoihin ja sitten alkaa pärjäämään yllättävästi ja vie koko potin. Musta se on yksi niistä hämmästyttävistä tarinoista, joista kannattaa aina ottaa opiksi ja se on jäänyt mieleen. No, mites nyttenkin kesällä on tulossa tosiaan Euroopan mestaruuskisat, Copa America ja olympialaisissakin vielä futista pelataan. Kuinka sulla yleensä näin arvokisaa kesänä, niin riittää aikaa katsomaan näitä pelejä Veikkausliigan ja nyt vielä Europelienkin ohella? No se on tietenkin
se, siinä pikkusen auttaa se, että asiat on tärkeysjärjestyksessä. Että ensinnäkin oma työ, eli Veikkausliiga, niin se ei saa kärsiä sitä ollenkaan. Että toki mä oon tehnyt työtehtäviä ja mä seurailen kisoja, mutta että se ei saa niin kuin mennä tämän päälle millään tavalla. Ja sitten toinen juttu, jotta jaksaa hengittää, niin kyllä se niin kuin perhe-elämäkin pitää yrittää kuitenkin satsata, on kuitenkin kyse kesästä. Ja sitten mitä aikaa jää? Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kyllä niitä EM-pelejä, niin varmaan kaikkia tulee katsottua ainakin osaksi. Entä Juha, kun katsot jalkapallootteluita, katsotko niitä aina sellaisen tietyn valmentajan näkökulman kautta vai onko silloin, että kun katsotaan, niin se on vain se fanin näkökulma siinä? No mulla on aika vähän sitä fanin näkökulmaa, että mulla on niin kuin perheessä ja suvussa on sitä fanin näkökulmaa ihan tarpeeksi ja siellä hihkutaan, oli laji kuin laji, niin hihkutaan ja huudellaan ja kannastetaan, mutta että mä en ole siihen koskaan niin kuin lähtenyt, vaan mua kiinnostaa se. En mä sano sitä ammatillisessa mielessä, mutta mä kiinnostan, että mitä siellä tapahtuu. Ja joskus tietenkin niin kuin mä en käytä aikaa hirveästi, ehkä seuraa vaan vähän, että miten sille pallolle käy. Ja se on semmoista, että siitä ei niin kuin saa mitään itsekään. Mutta että sitten kun pikkusenkin enempi aikaa, niin kyllä mua kiinnostaa, miten siellä avataan peliä, miten siellä prässätään, mitkä on rakentelun murtautumisvaihtoehdot, onko jotain erityispiirteitä, niitä aina niin kuin vesikielellä ottaa tämmöisissä kisoissa, löytyykö jotain uusia juttuja, miten painopistettä pystytään siirtämään pelistä tai mihin saadaan ylivoimatilanteita. Ja nämä on ne mielenkiintoisimmat asiat ja hyvin harvoin myöskin katsoo oikeastaan niin kuin yksittäisen pelaajan suorituksia, että ehkä silloin kun oli aikoinaan juniorivalmentaja, niin silloin kiinnostetaan se yksittäinen pelaaja sillä eri tavalla, mutta nyt on niin kuin joukkue ja valmentajien tekemiset ja joukkueiden taktiset asiat. No Juha, minkä maan toivoisit voittavan Euroopan mestaruuden 2016? No tämä asu ehkä paljastaa jotakin, mutta se käsitys on ihan väärä. Italialaiset ei ole vuosiin tuoneet mitään uutta positiivista mun mielestä jalkapalloa. Ainoastaan se, että heillä on parhaimmat näköiset tavarat ja vehkeet, myös siviilissä. Unohdetaan Italia. Sitten helppo olisi vastata myös Espanja, kotijoukkue, Ranska, Saksa-akselilla. Silloin olisi niin kuin oma pää turvattu, mutta mä kuulun niihin ihmisiin, jotka on niin kuin vuosia jo toivoneet, että 66 Englannin menestys tulisi joskus toistumaan. Tietenkin siellä on tehty aika paljon semmoisia asioita, että omat pelaajat ei välttämättä kehity, mutta mä näkisin, että nyt siellä Vordit ja kumppanit niin pystyy tekemään maaleja ja he pystyy puolustamaan hyvin. Englannista saattaisi tulla uudestaan se yksi varteenottava tekijä tässä, mutta jos ihan toivetta absoluuttisesti ajatellaan, niin kyllä mä toivoisin, että Lars Lagerbäck jatkaa Islannin kanssa sitä mahtavaa menoa. Kyllä. Kiitos Juha Malinen. Kiitos. Joo, siinä Luotsi, Juha Malinen kertoo omat suosikkinsa kisojen voittajaksi. Siinä oli useampikin ehdokas, mutta kenet sä Kalle toivoisit voittavaksi kavat? No mä oon vähän Malisen kanssa siitä eri mieltä, että vaikka Italiasta tulee, niin kuin hänkin sanoi, että parhaimman näköiset ja vaatteet ja varmasti myös monien naisten myös parhaimman näköiset pelaajat, niin kyllä mä luotan siihen, että sielläkin on jengi aika paljon vaihtuneet, on vanhat Nestorit, Pirlot ja muut siirtynyt sivuun, että sieltä on tullut tätä vähän nuorempaa ikäluokkaa, eikä nyt ihan mikään nuori enää nekään ole, mutta nuorempaa kuitenkin, niin mä luotan, että siellä on se peruspilarit kuitenkin puolustuksessa pysynyt, Bonuccit ja Chiellinit ja muut samana, että sitä kautta hän on Italia aina tunnetusti voittanut maalilla niitä pelejä, että kyllä mä Italiaan luotan, mutta Malisella oli hyvä pointti, että kyllä esimerkiksi Englannillakin on nuorentunut tosi paljon, kun Lampardit ja Gerrardit on siirtynyt sivuun ja sitten on tullut näitä Keiniä ja Vardia ja siellä on tullut tosi paljon, Dele Alli pelasi ihan mahtavan kauden Tottenhamissa, että siellä on niin kuin tosi paljon nuorentunut heilläkin joukkoja, että siellä on hyviä poikia. Että Englantikin voi olla semmoinen, mikä vähän nyt ei viime vuosina ole oikein menestynyt näissä tämmöisissä kilpailuissa. Niin kyllä mä luotan siihen, että nyt siellä, että suomalaisillehan siinä on pieni panos, kun siellä on Hodgson ihan siellä on coachina, niin se on suomalaisille semmoinen ehkä muiden Pohjoismaiden lisäksi voisi olla semmoinen oma kotijoukkoja siellä, kun ei olla valitettavasti itse kisoissa. Joo, tänä vuonna kun kisat pelataan Ranskassa, niin viimeksi 84, kun Ranska hostasi kisoja, niin he meni aina ihan loppuun asti, voitti finaalissa, niin miten sä näet nämä kotikentän edut, että onko se nimenomaan plussaa sille kotijengille vai tuoko se enemmän paineita, miten sä näet sen? No sekin on vähän, se on varmasti pelaajakohtaiset, osa pelaajista varmasti ei saa unta sen takia, kun miettii sitä, että siellä on se 60-70 000 ihmistä huutamassa, jos sä satut saamaan maalipaikan, niin se voi olla, että sä oot kansan ykkössankari tai sitten se voi olla, että lehdet kirjoittaa, että miksi ja näet jo seuraavan kuukauden se oman naamasi aamulehdessä ja oot sitten vähän niin kuin kansallispetturi. Et se on vähän mitä pelaajat ottaa, että osahan
suuri osa huippupelaajistahan kirjoittaa ihan sanoja avoimesti ja sen takia he pelaavat, että saa tehdä maalin ja maalin koko kansan edessä ja ratkaista finaalit. Et kyllä se on vähän henkilökohtainen asia. Itse tykkäsin kyllä tosi paljon pelata aina kotiyleisö edessä ja mitä enemmän ihmisiä, niin sitä kivempi se on sitten onnistuukin. Et kyllä siinä pieni paine on tietenkin, että sieltä saa, ei tarvitse pää koipien välissä, häntä koipien välissä lähteä pois, kun epäonnistuu. Mutta kyllä sitten saa semmoisen ekstra latauksen tietenkin kotikisoista. Et näen sen kyllä ehdottomasti positiivisena, jos sen osaa ottaa oikealla tavalla. Kyllä. No hei, miten sillä on kisossa kuitenkin, niin muun muassa Islantia, Walesia, Albania, tämmöisiä aika pieniä jalkapallomaita. Miten sä näet, että tämmöistä karsinasta siltä, josta pääsee näin pieniäkin maita jatkoon, näin niin vahva arvokisan suorittaja, mullakin edustettuna täällä oranssipaidat, Hollanti ei päässyt kisoihin. Miten sä näet tämmöisen niin kuin, olevan mahdollista, näin iso maa ei pääse ollenkaan karsinasta läpi? No siis sekin, että kyllähän niin tälläkin hetkellä Islannillakin koko ajan syö tai enemmän antaa pelaajia eurooppalaisiin isoihin liigoihin. Että kyllähän siellä on tehty asioita viimeisen 10 vuoden aika varmasti oikein, että kun miettii, että vähän semmoisesta heittopussista sitten alkanut tulee tämmöisen ihan kovat kiengit, saa ihan miettiä, että ei voi enää lähteä semmoisella B-maan joukkueella karsintapeleihin, mitä varmaan joskus ei ihan parhaat jätkiä ole tarvinnut lähettää sinne Islantiin, kun tiennyt, että siellä on muutama 100 000 vaan asukasta ja pikkuseura, että kaikki ei olisi ammattilaisia ollut silloin, niin on se vähän semmoinen, että kyllä, mutta hyvin siellä on asioita tehty, mutta sitten taas tähän, että minkä takia nämä isot tee, niin kyllähän meikä joka kisoisi joku iso jää rannalle ruikuttamaan, mutta Hollannissakin on ehkä vähän ollut, että he on tottunut olemaan se, siinä se ykkösmaa sillä puolella, mutta Belgia on tullut aika hyvin siitä naapurista, että sehän on, ja Hollannissahan on, joka kisoissahan saa melkein lukea, että Hollannillahan on jotain sisäisiä riitoja, että varmasti siinäkin on jotain, että siellä on paljon kovia temperamenttisia pelaajia, jotka on vähän taiteilijaluonteelta ja on paljon hyviä hyökkäjiä ja heille ei ehkä ne kemiat ihan kohtaa aina samalla tavalla, että siellä on ehkä ollut pieniä tämmöisiä sisäisiä riitoja, mitkä varmasti näkyy jossain, että osa pelaajista kieltäytyy mahdollisesti pelaamasta ja kaikille ei ihan se ehkä motivaatio on ollut paras se oma maa eteen, mikä taas näillä pikkumailla sitten on, että sehän on heille kuin jouluaatto, kun pääsee pelaamaan oman maan edessä, vaikka just Islanti, kun pääsee pelaamaan isoja maita, niin siellä on 90% ihmisistä katsoa ja se on melkein pyhä päivä, kun pääsee katsomaan. Ja tietenkin se vaatii pitkät karsinat, niin kyllä se vaatii jokaisessa pelissä onnistumista, varsinkin kun ei materiaali ehkä ihan pitkässä juoksussa pärjää kilpailuvarustelussa näille isoille, mutta kyllä se vaan on, että onhan se positiivista nähdä tämmöisiä pienempiä maita. Sympaattiset kyllä. Pienet maat ja niiden menestystä aina toivoo. Joo, kyllähän se aina tuo semmoinen mukavan pikku lisämausteen sinne. Vielä mainitsit jo Islannista, siellä on pikkusen reilut 300 000 ihmistä asuu koko maassa ja on nyt kisoissa. Suomi on siihen nähden vielä niin kuin suht isokin maa. Ei vielä ensimmäistäkään arvokisaa käyntiä, niin minkä sä näet, että mitä me täällä Suomessa tehdään väärin? No se on varmasti, että pitkässä juoksussa, että onhan Suomessa oli meidän kultainen ikäluokka, siis 70-luvun loppupuolen väliin ja loppupuolen herrasmiehet, kenen piti viedä Suomi ensimmäistä kertaa kisoihin, mutta näin nyt ei syystä tai toisesta, että lähellähän me oltiin pari kertaa, mutta kyllä. Ei se käynyt niin kuin piti. Sitten on ollut vähän tämmöistä etsimistä, että onhan Suomessakin paljon tehty nyt asioita, että vähän itseen välttämättä, että Islannissahan se on vähän semmoinen, että siellähän on selkeä jalkapallolla on tämmöinen ykköslajin asema, että mikä on varmasti niin kuin auttaa kovasti. Että sehän on ihan peilattavissa, että onhan Suomessa jääkiekko tällä hetkellä ja on ollut pitkään se ykköslaji, niin siellä on selkeästi tehty myös asioita oikein, kun miettii tämän vuoden menestystä esimerkiksi jääkiekkopuolella. 20-pisten kotikisojen kultaa ja 18-vuotiaat ja miehet pärjäs hyvin ja siellä on tulossa 3 junnua todennäköisesti top 5:ssa menee. Draftis. Että varmasti jotain pitää niin kuin Suomen kannattaisi jalkapallon vähän keskustella ja jääkiekkoliiton kanssa, että mitä siellä tehdään esimerkiksi ja hakea tämmöistä, että saataisiin. Ja sitten tietenkin nyt on hyvä, kun tämmöisiä derbyjä tulee, niin pikkulapset pääkaupunkiseudulla ja muuallakin alkaa kiinnostua enemmän, että tämähän on kiva pelata jalkapalloa, kun yleisö huutaa ja on tälleen. Mutta varmasti ehkä se lähtee sieltä ihan nuoruudesta. Että sanotaan, että pitäisi mun mielestä mahdollisimman myöhään saada pelata 2 lajia ihan useasti viikossakin, eikä kun yhä nuorempanahan pitää valita melkein, että mikä laji se on, niin sitä ehkä pitäisi lykätä muutamalla vuodella. Että se varmasti olisi semmoinen, mikä auttaisi sitten, että voi olla, että osa pelaajista kypsenee vähän vanhemmalla iällä niin sanotusti oikeisiin mittakaavoihin. Että et välttämättä 10-vuotiaana ole ihan stara, mutta 18-vuotiaat saattaisikin nousta jo maajoukkueisiin, vaikka et olisi pelannut aikaisemmin missään edustusjoukkueessakaan. Että tämmöisiä tapahtuu. Nykyään on tosi paljon. Että varmaan sieltä ihan ruohonjuuritasolta pitäisi saada
enemmän harrastajia ja vieläkin enemmän harrastajia ja sitten tämmösiä, saataisiin sitä, että kovempia, vaan tietenkin meillä on hyviä nuorisovalmentajia, mutta Islannissa on hyvä esimerkki siitä, että siellä nämä vanhat pelaajat laitettiin näihin nuorisojoukkueisiin eikä suoraan. Et Suomessahan se on ollut vähän sitä, että kun pelaat, niin hyppäät kakkosvalmentajaksi johonkin liigajoukkueeseen tai ykkösdivarijoukkueeseen ja kokeilet vähän niitä siipiä, että jos ei se ihan natsaa, niin et teekään niitä hommia. Et Islannissahan muutettiin se koulutus, valmentajakoulutusjärjestelmäkin ihan päälaille, mikä sitten näkyy nyt tässä, että siellä pelaa niin moni prosenttia väestöstä ja selkeä ykköslaji, niin kyllä niitä alkaa niitä tähtiäkin sieltä sitten pikkuhiljaa tippumaan. Et. Kyllä, kyllä. Kyllä, että näet vähän vielä, että Suomessa pitäisi saada jalkapalloasemaa vähän niin nostettua, jos halutaan. No tietenkinhän se käytetään jalkapalloilija silmiin, niin totta kai, mutta olisi se tärkeää, että eihän sitä, jos pitää 10-12-vuotiaan valita, että kumpaa laji haluat harrastaa isona, niin et sä välttämättä, jos sä oot tosi näppärä jääkiekkoilija 12-vuotiaan, niin totta kai sä valitset sen lajin, mutta kahden vuoden päästä tilanne voi olla toinenkin, että kasvot 10 senttiä, olisitkin ehkä fudiksessa loistava toppari ja jääkiekossa ei sitten enää ihan motoriikka pelaa ja kädet ei pelaa ja luistelu menee vaikeaksi, niin se voi olla vähän, vähän semmoinen, että pitäisi muutama vuosi ehkä katsoa pidemmälle, että millaisilla soluilla sut on varusteltu. Kyllä. Tähän monesti on jatkokysymyksiä, että no, milloin Suomi sitten pääsee arvokisoihin, mutta meillä on semmoisia veikkauksia, että edes sinä et näe tulevaisuutta, että pystyy antamaan meille vastausta tähän kysymykseen. Monesti arvokisojen yhteydessä on tämmöisiä jonkun sortin kisasimulaatioita, että on ollut jättiläiskilpikonna ja sitten tämä mustekala Polte Octopus, jotka on veikanneet näitä mestarimaita ja otteluiden voittajia. Me suoritettiin oma kisasimulaatio, jossa katsotaan, ketkä pelaa finaalissa tämän vuoden EM-skaboissa. Sen lisäksi katsotaan myös kohta sen finaalin voittaja tuossa. Ville, kerrotko vähän tarkemmin, mistä tässä on kysymys? Joo, eli me suoritettiin täyskärkkärin kanssa pieni oma kisasimulaatio, tämmöinen mini-triathlon, ja lähdetään nyt selvittämään, että kuka kohtaa finaalissa Kalle Italia. Kyllä. Triathlon simulaatioomme selviytyvät seuraavat joukkueet. Aleksi Antunen, Kroatia. Jesse Nykänen, Ranska. Ja Jeremias Piske, Espanja. Kuka selviää EM-finaaliin? Paikka ratkaistiin Espanjan ja Ranskan välillä Kroatian jäätyä pyöräilyssä viimeiseksi. Vai perkele! Ei oo. Loistaa.
Okei, erittäin dramaattisten vaiheiden jälkeen Kalle valitsemaan Italian finaalissa kohtaa siis Ranska. Se oli mieletöntä taistelua finaalipaikasta. Ja simulaation loppu suoritetaan siis tietynlaisella rankkukilpailumenetelmällä. Ideana on laukua pallo tästä kohdalta pikkumaaliin. Kuulostaa vielä suht helpolta, mutta pikku lisää siihen. Pitää olla ilmassa koko matkan. Ei saa osua maahan ennen kuin pallo menee maaliin. Kerrasta poikki menetelmällä. Arvotaan kohta kumpi aloittaa. Voittaja voittaa meidän täsmäkärkkäri kisasimulaatio ja kaikki laittaa sitten vedonlyönnissä kaikki rahat sille maalle, koska tämähän on aika vedenpitävä simulaatio. Okei, otetaan hei ihan tasapuolinen kivipaperisakset, katsotaan kumpi pääsee aloittamaan, Ranska vai Italia. Okei. Okei, kumpi aloittaa? Antaa Kalle aloittaa. Okei, täältä lähtee Kalle ja Italia. Kalle valitsi ensimmäiseksi Italian vetäjäksi Florencin. Eli tarkoituksena saada pallo suoraan ilmassa tähän pikkumaaliin. Kuinka käy? Ja Florencihan laittaa tolpan kautta. Silloin on sun maalivahtikin olla periaatteessa mukana. Olisi ollut aika tasainen. Eli kerrasta poikki menetelmällä, kun mennään, niin Ranska avaajaslaukoja Antoine Griezmann. Pakko tehdä tai muuten lähtee Italian mestariksi. Ole hyvä. Täsmäkärkkärillä mennään. Ei. Griezmannin rankku oli melkein yhtä huono kuin Champions League finaalissa tässä ihan vastikään. Hei, onneksi olkoon Italia, täsmäkärkkäri, turnaussimulaatio, voitto. Tämä oli tosiaan täsmäkärkkäri, käytiin EM-kisoja läpi. Kiitos Kalle Sotka. Kiitos. Ja kiitos teille katsojille, jotka olette katsoneet tämän. Ja ei mitään muuta kuin kiitokset tosiaan kaikkien puolesta ja morjens.